Nyt tulee professional video, kuule kaikkien rakastumassa puhelinpissis kuvakulmassa, mutta ei saa tuota niin. Saa toisinpäin. Joo, mä käyn nopeaa tuolla tähän valoruikaan kärryissä. Joo, mä oon saa miettinyt, että nyt kerta kun mä tämän videon kuvaan, niin keksinkö mä siihen mitään viisasta sanottavaa vai höpötinkö mä joutavia. On niin oikein keksini, mutta kaipa sit sä videota kuvaille saa tullut. Joo, tuosta mehtän reunasta oli paalikasa ennen tuota niin. Tähän asti, kun kohta sieltä näkyy vaaleja, niin niitä on muutama tullut vietyä. Sitten mulla olisi tuolla vielä varmaan 150 palta tuolla isommalla puolella. Tai kyllä näitä saa vielä ajaa tässä. Joo, onneksi tuota niin hyvä tuuri kävi, kun tuo hiekotusauto heitti vähän hiekkaa tuohon tielle. Saan tuota niin liikkuhunkin. Tuli eilen käytyä tuohon paalikärryhön, niin käytettyä kumikorjaamolla ja renkahan vaihtamassa, kun siinä on tuota niin vituliukkuva. Ja siellä on tuota niin nämä ryssän tuota ne mitkäs hienot kovanteethan ne oli. Kovanteet, juu. Tähän vois kyllä urakka tuli laittaa vähän veemäistä tuota ne eli ilman tuota ei tähän tätä etuvoimaa ja hommaa. Mä en tiedä, mulla meinaa tulla aseen olokapäätin vieksestä ratin leivaamisesta. Tässä on hirveästi raktorikohtaista. Pietisa mulla ei tuu ikään tuota niin olokanpää kipiäksi. Mutta sitten nyykkarissa niin se tulee aivan niitä tuntua, että itku tulee kun tunnii sillä ajaa. Ja sitten tällä massikalla saa semmoinen 3 tuntia on semmoinen vähän riittävä aika kesällä, kun sitten tulee enemmänkin ajettua, niin se vähän tuttuu. Näin talvella, kun ei tule paljon tehtyä mitään, nyt on pari viikkoa ollut tosi hiljaista kuulua. 30 asteen pakkasia, niin ei ole oikein vihtinyt toteen rääkätä koneen hiakkäyntiin, kun tää raktori ei meinaa edes 20 pakkasasteessa toimia. Massika lämpötilamittari näyttää 1,5 astetta plussaa, mutta mä tiedän, että siellä on todellisuudessa 5 astetta pakkasta. Ja mistä pakosarjan kilistä tuo oikein ottaa tuon lämpötilan? Tosiaankin tuohon kärryhyn vaihdettiin renkahat sen takia, kun ne vanahat, niin ne oli tuota niin alkuperäiset venäläiset ja
En niissä muuta vikaa, mutta siinä rupes olemaan he renkahankkilijassa ankarat tuota niin halakiammat ja... Mä en... Ei ne teräspunosta, ne on aivan varmaan kangas. Kangas renkahat ja sehän on sitten kun siihen tulee tuota niin... Halakiama, niin sinne pääsee vesi sinne kankaisiin ja sitten mä jäätyttää ne kankahat. Kun ne on tuota niin... Ne ei oo mitään semmoista, mikä kestäis sisältä tojalle se kangas. Joo, Jonnet muuten oli ruinannut Nuffi-video. No, Nuffi on siinä vaiheessa, mihin se on eilisen videon tiimolta jäänyt. Mä aina kun mä... Mulla on vapaa-aikaa ja ylimääräistä energiaa niin paljon, että jaksaa lähteä vielä pajallekin askartelemaan. Silloin tein sitä videoa. Näin, että siellä Nuffissa pitäisi nyt olla tässä jäähyttäjää paikoille. Tai ei paikoille, kun se pitäisi korjata aikaa se. Kun sen edellisessä Nuffi-videossa Helarionnetkin varmasti huomasi, että sieltä tulee vettä sieltä keskeltä jäähyttäjää. Ja... Niin. Ja se pitäisi jotenkin sitten fiksata. Voi olla, että se on koko jäähytin niin loppuun syöpynyt sisältä, että kun toisesta paikasta saa korjattua, niin se tulee toiseen paikkaan uusi reikä, että villit ja kaikki on niin haurastunut olemattomiin. Tänne kuuluu, kun 60 vuotta vesivirtaa läpi, niin kyllähän se sieltä materiaalia syö, varsinkin sitten jos on ollut ruosteiset veet sisällä, ja sehän oikein hioo sitten. Okei. Justiin vinikasin kameraa, että kuvaahan se vielä. Mä kyllä tuntuu, että tää ei oikein jaksa puristaa nyt. Ei, no. Miksei se purista? Ei, heti saatana niinku... Tää saatana... Öljyttyä, sanonko mitä ruumiin osaa yrittää sitä tänne. Riskisti liikautta. Kun on paalit on jäässä, niin se ei tuota niin... Se ei tämä painu nuo vihit sinne yhtään. Se ei sitten kanssa saa siitä kunnolla kiinni. Pitää vielä yhden laittaa, paljon se kello. Tuo sanoo, että se on 3:30. Se voi hyvinkin pitää paikkaa. Hyvinkin pitää paikkaa, se on yhtään kahtanut kauan, kun on täällä. Täällä ei ole kerennyt ole. Mulla ainakin tunti mennyt ja... Mä en tiedä, että tuo saattaa olla tunti etuajassa. Se voi olla puoli kolme tai sitten joku juttu, joko 3:30. Joo, se on 4 navettahan, mutta no. Jos mä oon niin kova työmies, että mä täällä yötäpäivää teen töitä, niin eihän mun sitten tarvitse sitä navettaa. Ja sitten kyllä tämä navetoinnin voittaa ennen tulla. Että saa muuta kuin jotakin mielisairaalia elukoita, jotka ei tiedä, tuota, niin, että mitä ne tekee. Ollut vähän useampaa hiehua nyt, niin tuumaa tulee monoa joka suunnasta sitten. Tuota, niin.
robotillakin, kun niitä lypsää. Mä oon semmosen hydrauliikan, missä on niin paljon painetta, että oikein sylinteri varsinkin menee mutkalle. Aikaan sitten TS-säkin tuli ikävöitä, kuinka makia sillä olisi paaleja. Turpo vaan on viisissä koneen murisissa. Tämä on tämmönen satana. Se muu saa ihmiskotterin, se oli tuhat kertaa parempi äänimaailma, mutta on tämmönen. Kun sä oot ihana raktori. Oli laittaa tuosta etukormaaja ja etujousituksen jouston pois päältä, että se tuota niin... Kun se etujousitus tykkää paskaa, jos se päällä lastataan, niin... Painoin nappia, niin sen mä oon jossakin vaiheessa se laittanut takas päälle. Loks. Vielä sentti alemmaksi. Vähän runksutetaan, että se nyt varmasti on lukos. Hyvä varmistako se, että kärry Aisa on tuolla, tuolla keskellä tietä, saatana painunut asfaltille ja muuta mukaan. Jos mä käyn laittaa valot vaihtanut tuota tämmöseen jo ihmetripperiin, missä on laiva. Tiedä mitä se symboloo vai symboloo yhtään mitään, mutta... Otan se te parempi kuin se Goliatin tankki. Ne jotka ei ymmärrä mistä mä höpötän. Sen, joka ymmärtää ne propsit. No, pitääks aurata tää tie, mutta kun on niin kiinni, ettei kaikki mua vanhemmat ihmiset, että ei oo tuota niin puolta tuntia aikaa, että tulisi tänne lanaan kanssa vähän veteellistä tai missä tulisi tasaan. Se ei ole mitään muuta kuin savijätössä. Ojaa kaivettu ja pohoja savijätössä.
mössöjä laitettu tähän ja tää on sitten siihen koettu, nää on sitten siinä ajettu päälle ja on erittäin optimaalisen tasan olisi mikä ja hiljaa. Joo, ei oikein vankkurikärryllä vihtinyt paaleja hakia. On tämä perinteisen mallin kärrykin kanssa tuntuu, että pito on tiukassa. Tai ei silleen, tai sinne niin kuin kuvaannollisesti pito on tiukassa. Joten ettei vielä löytyä. Mulla on vankkurikärryllä, eihän se liikkuisi yhtään mihin. Niin mä muuten vielä toistan ihtiäni 1500 kerran, että te ei ole aivan joutava kysyä, että milloin tulee siitä video ja tee tästä video ja semmoista ja tämmöistä, että mä oon aivan täynnä noita, että tee siitä työstä video. Milloin, ja saatana, Helarionne kysyy joulukuussa, milloin tulee kylvövideo? No vittu, ensi viikolla saatana. Käyn tuonne hankehen tuota niin. Hankehen vähän heittähän tuota ei linnoi. Katsotaan mitä tapahtuu. Se on sama ottaa puoli tuntia ja päästään nuo heille kuin se, että sitten toki saapikin se hinaa perseensä sanoo. Jälyä, kun on niin vitusti liikaa tehty. Tuolla ei joku rukka 100 metriä tuota, niin mun takana, niin vaihto tuonne vastaantulijoiden kaistalle ja 20 ajoa. Nyt se osa tulee passatilla saatana. Ja joku tuolla miettii jollakin punaisella Hondan kanssa, että mitähän hän tekisi, uskaltaako se ohittaa vai kääntääkö se 50 vauhdista se eteen paljon. Juuri näin. Mä oon miettinyt tässä kauan aikaa, että onko mulla tässä raktorissa joku pahasti vielä suurin piirtein, että paaleja tippuu tuolta tielle ja saatana renkahat on melkein irti ja menee silleen, että ihmiset tahtovat, että se justiin räjähtää vai onko mulla vilikku koko ajan vasemmalle päällä vai mikä siinä on, kun ne ei ohita vai onko ne vaan niin tyhmiä, että ne ei osaa ohittaa. Kaverikin sanoi, että se eilen oli semmoilla kaseella ajanut tuota niin jonkun parinkymmenen kilometrin matkanut ainakin ja se oli sitten melkein heti, kun se oli liikenteeseen lähtöön, se perähän oli tullut ajaahan joku randomi aivan kärrypyrsinsä kiinni. Ja vaikka kuinka vilikkua näyttää, että tai silleen niin kuin kerran tai pari kertaa käyttää vilikkua oikealle päin päälle, että ohittaa lähteä. Ja vaikka on tikku suora leviä tie, niin ei voi ohittaa. Sitten videoja viimein, kun se tuota, niin kääntyy sillä kaseillahan pois siitä tieltä, niin kun se ajaa se yksi siitä ohi, niin näyttää keskaria ikkunan raasta. Kaiken näköistä. Täälläkin on kaiken näköistä hittää keskellä tietä. Voi perrellaan menee.
lähden vähän vilinta sieltä, mikä ääni se tuo. Kukaan tää massikan tulilasi? Tulilasissa on vikaa, kun mä vaihoin tähän tämän koko tuota niin pyyhkiä sulaa aivan uuden tuliterään ja silti niinku tuota pyyhkii niin toi jää tuon lasiin tuommoseksi niinku Opeli 20 vuotta vanhan sulaakin pyyhkii paremmin tämän. Senkin pitäisi kohta pyyhkiä sulaa tuusi ja se rupiaa että kohta repiää irti se sitä sulasta se lipare systeemi peli mikä olken lasia vasten sitä se ei kyllä toimi. Niin mulla vähän kesken tuolta että kun ihmiset hyviä niitä videoita tehdään video siitä ja tästä ja tosta niin mä tosiaankin teen näitä videoita sen mukaan miten mä jaksan tehdä videota miten mulla tuota niin ja tai se riippuu työstä että pystyykö mä tehdä siinä videota jos on jotakin semmoista missä mä vaadin molemmat kädet ja ei saa kameraa oikein mihinkään järkevästi tai ilmaa hirveitä tuota niin patentteja ja tämmösiä niin se on vähän huono ruveta siinä kuvaahan ja ihmisetkin rupeaa kahtomaan, että ankara kiire joissa töitä pitäisi tehdä niin se puoli tuntia älskää jonkun kameran kanssa. Sitten toinen on niinku joku nuffi, milloin tulee nuffista video. No, se on justiin tuota niin, että miten mä jaksan, miten mulla riittää innostus siihen hommaan. Ja sitten kun mulle tulee innostus ja näin, että vois värkätä raktoria, niin onko mulla tuota niin justiin silloin vapaa-aikaa vai onko mulla jotakin tärkeämpää tekemistä vai mitenkään. Kyllähän mä voisin itteni loppuun polttaa ja 24/7 hypätä tuolla pitkin maita ja mantuja traktoreita käydä kuvaamassa ja töitä tehdä ja kaveita saa käydä ja vapaa-ajan sitten tuppia värkätä ja näin. Ja mulla muutenkin rupii olemaan niin mutta rautaa tulee saa yhtä aikaa noita projekteja, niin kun on nuffi ja sitten on se vekra tuota, ne ottanut jo kauan aikaa, että mä sitä rupia värkkäämään ja mä en oo sitä vihtinyt aloittaa, kun mä, että sitten tuota, niin sekin jää niinku nuffia, että se on tuota niin osissa tuolla jossakin hallissa ja aina eessä ja näin. Ai että kun on ihan takaa tulee autoja tuota niin, että he justiin lähtevät ohittaa ja eessä on justiin mihin mistä pitää kääntyä, niin joku ihminen kävelemässä. Näin, no, otetaan viikko päälle. Ja sekin on kans tässä risteysalueella, niin mä en tiedä mikä ihmisillä on. Ne aina haluaa justiin tässä kohdalla ohi. Mä pitäis käydä järjessä, että jos uko uusi raktori ajaa kahta hyppiä ja vielä jarrupolokin ei painata, sitä ei kannata lähteä ohi. Mä en ymmärrä, että tämmönen oikein liukas keli, niin silloin mitä liukkaampi ja vaarallisempi keli, niin sitä pöhölemmin ihmiset ajaa hanuri saa kiinni ja näin poispäin. Sitten kun oikein tuota ei valosa ja kuiva ja pitävä asfalttitie, niin sitten kyllä pidetään tuota, niin sitä kunnon turvaväliä ja näin. Sitten
mullakin on vaan kiire haukka. Ai että kun on ihana koko. No en mä tiedä onko tää vielä yksityistie, mutta ne kehuu että se tulee tuota niin kun menee tuota niin valtiolta mamuihin kaikki rahat, niin ne heittää tuota niin nää kaikki vähäpätöisemmät tiet yksityisten tuota niin kunnon saa viettäväksi. Tästä tuota niin mitähän tämä, no on tää aika pitkä tie niin justi, että pitäisi sitten ruveta pitämään auki tämän, kun me ollaan tämän tien tuota ei raskaimpia käyttäjiä aika lailla ei täällä muilla ole tuota, no on tässä muidenkin ihmisten peltoja, mutta ei ne siinä käy kuin kesällä ja pienillä traktoreilla ja työkoneilla. Ja näin, että sitten kommenteissa kuitenkin joku helsinkiläissuvakki tulee tuota, niin raivoamaan, että mehän saa ja monta 100 miljardia euroa tukia ja näin tuota niin varaa, kuule niin tuota niin kyyporvarit on varaa tämmösen komia punaiseen Jussi Paittaa, joka on jo varmaan 10 vuotta vanha ja näin tuota niin. Voi voi. Se on kyllä kumma tuota niin, että jos tuota niin ihmiset ajattelee, että joo tuo saa aivan vituusti rahaa, niin minkä takia jos meille tulisi tuota niin hirviästi rahaa, niin minkä takia me asutaan aika lailla samanlaisessa talossa kuin muutkin ihmiset ja aika lailla samanlaisilla autoilla ajetaan kuin muutkin ihmiset. Siis on, kyllä, meillä on tämmönen hieno suurtehoraktori, jota tämä on niinku työn puolesta, että minkä takia tuota niin mistähän mä keksisin jonkun hyvän esimerkin jostakin, että minkä takia joku työ mitä ihminen tekee, niin miksi silloin siellä töissä se 1 000 000 euroa maksava työkone, joka tekee tuota niin jotakin juttua, että miksei sillä sitä ole sitä 1 000 000 euroa arvosta 4 Turbo Ferraria pihalla 7 kappaletta joka viikonpäivälle omaa. Hätyö, että mikä tuota niin se, että joo kyllä rahaa tulee, mutta menee kaikki tuota niin investointiin, tiedättekö miten sitä saa tuota tai jotain rahaa jää käteen. Se on vaan pitkä työpäivä aamulla. Aamulla tullut oltua tuota niin navetassa. Illohan se siinä 6:30 mentiin ja 9 tultiin takaisin. Niin se on 2.5 tuntia aamulla ja suurin piirtein samaa illalla. Ja nyt mä oon tuossa päivälläkin tehnyt teitä. No on se aika lailla. Tulee se normaali 8 tuntia töitä, mitä kaikilla muillakin ihmisillä. Tämä on aika monipuolista hommaa, kuitenkin ei ole mitään konttorissa istumista. Mutta onhan se sitten, että sitä vapaa-aikaa sinällään, kun tää on niin hajallahan pitkin päivää, että päivällä on muutama 2-3 tuntia vapaata ja illalla samaan verta, jos haluaa jotain nukkua. Tuota, ne ei oikein pysty ruveta tekemään silleen mitään pitempään projektia. Se olisi hyvä, jos kaikki voisi aamulla yhteenpötkyhän tehdä, niin sitten jäisi monen tunnin mittainen jakso tuota, niin laatuaikaa tuota, niin tehdä jotain viisasta. Se on niin
niin hirveästi monta eri tapaa ja hommaa ja näin. Miksi mä saan ajaa vaan 40, kun lentokoneen kuljettaja saa ajaa 400? Niin, mikä varmaan riittää, taitaa olla yli 400 reikkoa. Kerkiä hiljentämä. Nyt. Tää yhtään rupia vittuilla. Mä en saa tehdä linkkuhun paina. Joo, se tuon painonen kärry, kun traktorista pitoo.